Matkailualan CO2-laskuri on suomalaisille matkailualan yrityksille tarkoitettu hiilijalanjälkilaskuri. Se on maksuton Visit Finlandin ylläpitämä työkalu yritysten ilmastotyön avuksi. Matkailualalla toimiva yritys voi ottaa laskurin käyttöön rekisteröitymällä osoitteessa co2calc.visitfinland.fi. Kun yritys on hyväksytty laskurin käyttäjäksi, pääkäyttäjä saa sähköpostinsa ilmoituksen, jolla voi aktivoida oman tunnuksensa. Kirjautumisen jälkeen käyttäjä pääsee tekemään asetuksia omaan laskuriin ja yrityksen tietoihin. Hallintopaneelista pääsee kutsumaan käyttäjiä omaan yritykseen. Kaikilla yrityksen käyttäjillä on samat oikeudet, joten kaikki näkevät kaikki tiedot yrityksestä ja voivat myös muokata toistensa kirjaamia tietoja. Asetuksista pääsee muuttamaan yrityksen yleisasetuksia, kuten kotipaikkaa, toimialaa ja yrityksen nimeä. Yritysasetuksiin kirjataan myös tunnusluvut, joihin halutaan vuosittaista hiilijalanjälkeä suhteuttaa. Näitä tunnuslukuja on kätevä käyttää myös viestinnän ja vaikka myynnin apuna, kun halutaan esimerkiksi kertoa tietyn tuotteen tai vaikka hotellin majoitusvuorokauden hiilijalanjälki. Hiilijalanjälkilaskennan pohjalla on yrityksen toimipaikkojen rakenne tai toiminnan rakenne, jos yrityksellä ei ole kiinteitä toimipaikkoja. Yrityksellä voi tietysti olla useampia toimipaikkoja. Toimipaikkojen alle voi lisäksi määritellä yksiköitä. Jos yrityksellä on vaikka osassa tiloja vielä vanha öljylämmitys, jolla on korkeat ilmastopäästöt, ja sitten osassa tiloja on jo uusi maalämmitys, jossa on matalat päästöt, niin nämä eri tilat voi laittaa omiin yksikköihinsä ja sitten kirjata niiden lämmityspäästöt erikseen, joten niitä voi sitten helpommin seurata ja näkee myös sitten erilaisten päästövähennystoimien vaikutuksen tarkemmin. Asetuksista löytyy myös päästölähteiden luettelo sekä päästökerroinkirjasto. Päästökertoimia löytyy laskurista jo valmiina laaja kokoelma, mutta jos näistä ei löydy sopivaa, sinne voi lisätä omia kertoimia. Kun päästökertoimen on lisännyt sinne ja kertoimen tallentaa, se on saman tien oman yrityksen laskennan käytössä. Muut yritykset ei näe niitä kertoimia, mitkä sinne lisätään. Päästökertoimien lähteitä löytyy muun muassa laskurin tukimateriaaleista. Varsinainen hiilijalanjälkilaskenta tapahtuu siten, että käyttäjä kirjaa kulutustietoja eri päästölähteisiin eri vuosille ja kuukausille. Kun luku on kirjattu, se näkyy kulutustietojen luettelossa. Sitä tietoa pääsee myös muokkaamaan tai sen voi poistaa myöhemmin. Ja sitten kun tarpeeksi monta kertaa on kirjattu niitä kulutustietoja, sinne on kaikki päästöt saatu kirjattua ja päästään tutkimaan hiilijalanjälkilaskennan tuloksia. Hiilijalanjälkilaskennan tulokset näkyvät hiilijalanjäljet-sivulla ja sieltä voi valita pudotusvalikosta ensinnäkin tarkasteluvuoden. Ja kun sivua rullaa alaspäin, sieltä löytyy hiilijalanjäljen jakauma GHG-protokollan sovellusalojen mukaan, toimipaikkojen mukaan sekä erilaiset tunnusluvut, mikäli tällaiset on määritelty yritysasetuksissa. Kaikista laskuria käytettäessä vastaan tulevista pulmista ja ideoista kannattaa jättää palautetta kehittäjille suoraan laskurista löytyvän palautelomakkeen kautta. Laskuri on saatavilla osana Visit Finlandin verkkopalveluja osoitteessa co2calc.visitfinland.fi.